We are Mikko and Tanja. And this is Kia Roses. We're now in Marseille and tomorrow we're leaving for Paris. This episode is going to be about our time in La Spezia and we're going to speak it in Finnish, so if you need subtitles, you can turn them on. Eli Zürchistä meidän matka jatkui sitten junalla kohti ensin Milanoa ja sitten sen jälkeen La Speziaa. Milanossa meillä oli junanvaihto. Ja se reitti me oltiin valittu sen takia, että me oltiin monesta paikasta luettu, että siellä nimenomaan on ne kaikkein hienoimmat alppimaisemat ja juna menee mahdollisimman paljon siellä maan päällä vuoristossa eikä pelkästään tunneleita pitkin. Mutta meillä kävi pieni juttu siinä matkalla ja aika pian lähdön jälkeen meidän junalle sattui joku onnettomuus, jonka takia ensin tunnin verran seisoskeltiin siellä alppimaisemissa paikallaan ja sen jälkeen sitten päästiin jatkamaan pikkasen matkaa ja sitten meidät yhdistettiin toiseen junaan ja se juna oli tietenkin niin täynnä, että me päästiin sitten sinne taas junan eteiseen. Siellä oli 2 junan kaikki ihmiset ja kauniiden alppimaisemien sijasta me sitten ihasteltiin ykkösluokan vessan ovea. Lopulta sitten päästiin La Speziaan ja sitten siinä hetki palloltiin asemalla ja löydettiin huippupaikallinen burgerpaikka, mistä saatiin ehkä elämämme parhaat purilaiset. Siellä oli lastenaterioiden koko oli suunnilleen sama kuin lasten päät. ja sen jälkeen sitten lähdettiin kohti La Spezian keskustaa, tai no ei keskustaa, mutta sinne kävelykadulle päin, missä meillä oli sitten majoitus. Ja majoitus olikin sitten vanhan semmoisen hienon kerrostalon ylimmässä kerroksessa, josta oli upeat maisemat kohti vuoristoa. Seuraavana aamuna sitten palloiltiin ensin La Spezian keskustassa. Lähdettiin käveleen kävelykatua pitkin ja käveltiin satamaan asti. Ihailtiin siellä vähän meren tuoksua ja laivoja ja muutenkin sitä satamaa. Sen jälkeen päätettiin lähteä käymään Porto Veneressä. Siitä me oltiin saatu vinkki meidän Airbnb-majoittajalta, että sinne kannattaa mennä tutustumaan. Sinne mentiin ihan huikeeta vuoristoreittiä pitkin siellä. Se vuoristotie meni meren rannassa, upeissa maisemissa ja aivan hirveitä vauhtia bussilla. Porto Venere oli semmoinen tosi sympaattinen pieni kylä. Siellä oli jonkun verran turisteja, mutta ei liikaa ainakaan tähän aikaan vuodesta. Ja siellä vietettiin sitten päivää. Porto Veneressä käytiin myös uimassa ja siellä kävi semmoinen valitettava homma, että Emilia pisti merisiili. Ensin ihmeteltiin, että mistä siinä on kyse, kun ei tiedetty. Ja sitten lopulta saatiin apua läheiseltä uimavalvojalta ja rantalääkäriltä, jotka tunnisti heti, että mistä on kyse ja antavat ensiapua ja sitten hoito-ohjeet. Ja sitä on nyt sitten hoideltu. Onneksi ei ole tulehtunut eikä mitään sen vakavampaa käynyt. Illalla lähdettiin sitten vielä uudestaan vähän tutkimaan sitä meidän kävelykatua. Siellä vähän maisteltiin simpukoita. Jotkut söi niitä paremmalla ruokahalulla ja toiset sitten vähän vähemmän hyvällä ruokahalulla. Ja takaisin, ja takaisin. Millaista se siinä juostessa? Se oli ihan kauheeta. Eikö se selvinnytkään? Simpukoiden jälkeen suunnattiin sitten meidän lähipiazzalle, jossa oli ihana tosi kaunis suihkulähde. Ja sen piazzan reunalla gelaterio, jossa semmoinen vanha pariskunta myi käsin tehtyä gelatoa. Tähän mennessä ehdottomasti parhaat gelatot, joita on saatu siitä gelateriosta. Ja gelato on syöty paljon, joten kokemusta on kyllä kertynyt. Seuraavana päivänä olikin meidän aika käydä Cinque Terressä, joka on siis semmoinen 5 kylän rypäs La Spezian pohjoispuolella, rannikolla. Ja ne on kyliä, jotka on ollut tosi pitkään eristyksissä niin, että sinne on päässyt kylästä toiseen vaan vesireiteillä. Mutta nykyään se on erittäin suosittu turistikohde. Siellä on hyviä patikointireittejä ja juna kulkee kylästä toiseen.
niistä on tullut vaan niin suosittuja, että valtavan turistimäärän vuoksi sinne kerätään nykyään pääsymaksua, eli täytyy olla erillinen Cinque Terre-lippu, joka toimii sitten junissa ja paikallisissa busseissa siellä kylissä. Me käytiin tutustumassa 4 niistä 5 kylästä. Ekassa päästiin vähän kastelemaan varpaita meressä ja muissa sitten vietettiin aikaa enemmän siellä kylän keskellä. Kylät oli kyllä ehdottomasti maineensa veroset, todella kauniit, aivan ihana tunnelma ja muutenkin mukavat paikat. Patikoimaan siellä olisi kiva päästä enemmän kuin mitä tällä reissulla päästiin. Toisaalta se turismi siellä surettaa tosi paljon, koska tosiaan on niin älyttömän kauniit paikat, mutta selkeästikään ei kestä sitä ihmismäärää, joka siellä vuosittain käy, vaan se ympäristö kärsii aika paljon niistä ihmismassoista, jotka siellä kulkee. Illalla käytiin sitten TripAdvisorin hyväksi suosittelemassa pienessä ravintolassa, joka oli varsin kohtuuhintainen ja ruoka oli todella erittäin hyvää. Ja illalla sitten viimeisenä syötiin taas gelatoa ja leikittiin hippaa siinä meidän lähellä olevalla piazzalla. Suihku lähtee ympäri. Seuraavana aamuna sitten aloitettiin päivää taas kerran gelatoilla lähipiazzalla. Se oli meidän viimeinen aamu La Speziassa ennen kuin matka jatkuu kohti Livornoa. Ja iltapäivällä sitten saavuttiin Livornoon, joka ei sitten osoittautunut meidän unelmapaikaksi. Ei. Livorno oli... Sitä on vaikea kuvailla. Se oli jotenkin semmoinen vähän niin kuin sisäänpäin kääntyneen oloinen paikka. Joo, aika luotaan työntävä. Joo. Siellä oli aika likasta, ränsistynyttä, selkeästi vanhaa. Siellä ei kauhean paljon käy turisteja, jonka huomasi erityisesti siitä, että meitä todella tuijotettiin siellä. Missä tahansa me käveltiin, niin herätettiin selkeästi huomioon. Ja ei ihan sellaista huomioon, mitä varsinkaan lasten kanssa reissatessa haluaisi herättää. Viimeisen naula-arkkuun löi se, että siinä majoituksessa, missä me oltiin, niin meillä oli käsitys, että meillä olisi ollut pesukone, jolle olisi todella ollut tarvetta, koska me oltiin menossa seuraavaksi Roomaan ja Roomassa meillä ei ollut pesukone-mahdollisuutta. Ja sitten kun sitä ei ollut, niin päätettiin sitten siirtyä seuraavaan paikkaan. Me siinä harkittiin sitten, että mentäisiin sellaiseen paikkaan kuin Rosignano Solvay, koska se oli älyttömän kaunis valkoinen hiekkaranta. Mut sitten me googletettiin ja huomattiin, että se oli myrkyllinen ranta. Joo, se Solvayn tehdas on itse asiassa kemikaalitehdas ja ne syytää kaikki kemikaalit, muun muassa arsenikkia ja elohopeaa ja muita kemikaaleja, lyijyä, suoraan mereen ja sen takia se koko ranta on värjäytynyt valkoiseksi. Se on kaunis, mutta se on erittäin myrkyllinen ja tää on hyvä huomata kaikkien matkailijoiden, jotka siellä päin matkailee. Se ranta on saanut semmoiset suositusliput, sinisen lipun ja en tiedä minkälainen korruptio siinä on taustalla, mutta kuitenkin varoitus siitä kaikille matkailijoille. Se myrkkyranta lopulta osoittautui meidän onneksi, koska me ei päädyttykään sinne, vaan sen takia jatkettiin vielä vähän etelämmässä semmoiseen paikkaan kuin Follonica. Follonica osoittautui aivan ihanaksi pieneksi rantakyläksi. Oikein semmoinen kunnon aurinkolomakohde, jossa oli täydellinen hiekkaranta, oikein hienoa sileätä hiekkaa, todella pitkälle asti matalaa vettä niin, että lasten kanssa oli siellä helppo käydä uimassa ja lapset pääsi oikein kunnolla polskimaan mereen. Tykkäsittekö? Joo. Follonica on erityisesti italialaisten matkailijoiden suosiossa, eli muunmaalaisia turisteja siellä ei juurikaan ole, vaan nimenomaan paikalliset käy siellä sitten omilla lomillaan. Ja sen kyllä huomasi. Tunnelma oli hyvä, eloisa, mutta ei kuitenkaan mitenkään häiritsevän vauhdikas. Eli siellä oli oikein mukava ja erittäin käytännöllistä olla lapsiperheellä. Follonicasta me sitten jatkettiinkin parin päivän päästä Roomaan ja siitä me kerrotaan lisää seuraavassa jaksossa. Nähdään pian. Hei hei!
If you enjoyed this episode, please leave a like and a comment. If you'd like to see our previous episodes, they're over there. And if you want to stay updated, click subscribe and follow us on Instagram and Facebook at Curiosies and with hashtag Kuritreilaa.